joku tutoriaali. Meikä pelaa jotain tutoriaalia vissiin. If we survive, next round is on me. En tiedä, onks tää tutoriaali. Mä menin sen vahingossa peliin yksinä. A pleasure meeting you. Hope you'll get an honorable death. Onko se useampi päivä, missä on? Perfect timing. I was getting a bit bored. En mä tiedä. Kuulis, että tää on aino. Missä on katoa musiikkiin? Intense. Ta-ta-ta-ta-ta! I just knew you had it in you. Varmaan vedän tätä vaan ihan hiton vinoa. Varmaan. Tai niinku se on aina ollut järkevä vaihtoehto. Halo? Halo? Oi Jarno. Sun ääni on kauhean hiljaiselle jake. Niin, mietin samaa, ei kuulu kyllä mitään. Ai on hiljaiselle. Joo, kuuluu vaan. Se kuulut yli 5 kertaa hiljempaa kuin Fabian. Joo, se on sama Timolla. Possible work, minor. Niin jos mä en keskittyis kuuntelemaan sua, mä en kuulis sua ollenkaan. Joo, siis jep. Haloo? Joo, yhtä hiljaiset, joo. Joo, siis sä olit vaan tota nulluun lisäätä. Joo. Onks sul DCS input volume tosi pieneltä tai jotain? Onks sul kuulokkeiden mikki? Joo, joo. Nyt kuuluu kovaa. Joo, nyt on vähän parempi, joo. Aa, no me taivutin sitä tohon mun eteen, mut joo. Aa, no sitten. No mut laita joku... Laita se sun suuhun. No niin, onks nyt hyvä ASMR? Nyt kuuluu aika hyvin. Miks tää pora koko ajan hyytyy? Tää on ihan kunnon kuulta. Hei, mitä ootteks te pelaamassa? Vissiin keulii. Tässä on tutoriaali. Niin. No, pitää vissiin minunkin pelata tutoriaali. Niin, no vissiin. No meidän pitää laittaa 7, että kello on 5 yli. Missä olit, Jake? Järna. Me vissiin pistin piästä. Ei, me ei tehdä. You better hurry! Ei. Sä sanoit, et sä ootte kuuelt valmis. Niin, vissiin. Sä ootte pelannut tunnin. Niin, tunti aika valmis. Rakentanut basein valmiiksi. Niin. Mä oisin ollut kuuelt valmis, mutta joku muukin olis ollut, mutta... No mä oisin ollut oli, melkein kuuelt. Mulla oli tärkeet tehtävä. Oho, mitä tästä on? Take cover! Take cover! En mä tiedä uskon kehtävä, jos mä sanon tähän striimille sitten. Mitä lähemme streamilla? Joo, me ollaan streamilla. Joo. Heti sanonut. Unohin sanoa, my bad. Et kerran nyt sanoa mitä poliittisesti epäkorrektia. Ei sillä, että ikinä sanoisinkaan. Niin. Siis onko se tutorialistakin kooppi? Ei. Joo, oisin pystynyt tekemään sen tutorialin kooppi. Ois. Miksi ette tehnyt sitä kooppia? No kun Fabian aloitti sen ennen mua, niin no, mä painoin vaan continue, niin se meni suoraan siihen. Miks mä teitäkin yllätä, että Fabson sooloilee taas? Mitä? Mä voin invittaa teidät. No mitä siis innovat? Missä pitää olla tutorial? Ei Timokaan vetänyt sitä. No ois. Niin. Missä vetänyt? Mä invasin teidät. Hey, let's go! Sequence initiating. Mitä ei vissi kerkeä kyytiin? What are you waiting for? Let's go! Mikä mä istun alas? Mä kuolen. Miks mä en istunut alas? Mäkään en istunut, mäkin oli ainoa. Me kuollaan Timo! Missä? Lenteli jonnekin. Näköpimeni. We're all gonna die! What? Enemies! Meidän takana on ihan sikan montaa. Mä tiiän joku antaa mulla vähän frempiä mennessä. Mä veikä vissiin telas, kun meidän tänkkäsi jostain syystä, mutta... Tässä mainaa mukaan, että päästään eteenpäin. En. Missä on edes mun... Millä mä mainaan? Raittikin. No miks Tinni Timo kutsu ton pakin jutun tohon meidän viereen, niin... Terve! Seesta voi kutsua. Paina C-tä, niin se kutsuu sen pois. Sinne, minne sä osoitat. Niin se kutsuu sen mun luo. Niin. Niin, mut jos joku on se... Mitä mihin lähti kaivamaan äijät? Mitä? Niin, katsotte sitä karttaa ollenkaan. Ei. Niin, ois aika kannattanut, mut... Mitä? No mut tää vie jonnekin. No tää vie jonnekin. Ei legit jo minnekään. Eipä, mihin päästiin sinne? Roo! Kyllä ne idea oli rakentaneet alustoja tähän tutkineet reittejä. Niin, kuka kutsui tän laitteen tähän? Kaivakaa meidän tulos! Tää missä joku bossi. Aijat voit vähän... panostaa. Panostaa? Meikä ottaa tankkää vissiin täällä. Missä se one-shottasin tuon, mut ok ei. Aa, sure man. Kuka lyö mua? Mitä sä ammuisit sen weak spotti? Ammu Jarno on weak spotti. Kiva ampu mua. Ei kun on väärä mies. Enemies! Stand your ground. No niin, hyvä duunia.
Hyvää duuni, meikä tota friendly damagea koko ajan. No hyvää duuni Timo, eiku. Mä pystyn rakentamaan. Iso äijä, iso äijä! Meikä finissaa sen. Suojakenttä! Noni, easy, leppä. Vähän suojakenttä on maassa. Sellainen hallinta. Ainakin vielä. Me katsotaan sulla rei. Ne latautuu loputtomiin, niin siinä on väliin. Tarviiks suojakenttää? Hei, suojakenttä! Suojakenttä out! Pakko topu ammu juttu, kun ne mennä sinne. Tässä on hyvä juttu itse, että topu varmaan kohta kaikilta ammu. Loppu ammu. Mulla ei oo missään osassa ammu. Niin. Me kaivaa sitä juttu. Lyö vissi hakuun. Me kaivaa sitä juttu. Niin, jos mä tos katsotu tutoriaa, me ehkä tietää, siis mä saadaan ammua, mutta... Ei mulla oo ampua loppu, pati hyvin. Auttakaa, kiirehtikää! Olen maassa. Olkaa kilttejä, pelastakaa nyt. I'm coming, Timo! Tule ja pelastakaa. Avittakaa. Saatan tarvita hieman jeesi. Fabian, behind you! Thank you! Shield out! Shield up! Elvytyksen edistyminen. Ei mulla vieläkään kyllä kutee, mä en tiedä mitä ne tehdään. Tässä on mukaan deposit, niin halleta. Miten mä saan ne vaihtuu? No, en tiedä, saatan kuka pelas tutorialin, niin... Vähän niinku luottaa sinulle. Siinä ei loppunut panokset vissiin. Terveys täynnä. Täällä on ohrasipuli, jos joku haluu. For those about to rock and just take your sweet time, old lady, I've got all day! Siin luki, et ku ootte kerännyt tarpeeksi punaista nitraa, mitä olikaan. Niin, mä en tiedä, pitääkö depositkaa tohon vai mitä. Mitä? Luitteks te ne ohjeet? Tilaa varustella kapseli painamalla 5. Tilaaks se niitä? Tilaan. Jos joku ei lyö mua. Nää lyö mua 5. Joo, mä pystyn laskettaa, kun mä oon iso äijä! Mä voin laskettaa samalla, kun mä liian. Kutsuin siihen aluksen. Venku, tätä ei voi laskea mihinkään! Viinta pitää laittaa, se lukee punaista kaikkea. Täällä on hit supply ylhäällä. Miten pääsit takaisin ylös? Ylhäällä on. Mä pingaan, täällä. Siinä on zipline, käytä sitä. Klutz! Miks täs pikku vaatit mihin pääsi kans, noni. Joo, miksi mulla on yhä kaikki loppu? No kun se antaa vaan 50% maksimista. Älä ota kaikki, eikäkin tarvii yhden. Niin. Ei mulla oo mitään mitä ottaa, mulla on nolla yhä kaikessa. Ei voi olla. No kato, en mä voi reloadaa. Ei näihin tuu mitään. Mitä? Meikälle tuli panoksiin, Matin. No, niin varmaan... Niin, en ottanut, kaikki, koska mä en tarvinnut niin paljon panoksiin. No minä en kattanut yhtään panoksiin. Eiku tässä on plus 50, täällä on toiset 50. Meitsi vielä nää, kiitti. Joo, ei mitään. I need help! No, I need... Please, friends! Hetkone! Friends! Miks tässä lukee ammukset 0-90, mutta salla lukee 425? Friends! Mä saan lukea, se on mun vartijatekkaristeli ammo loppu. Mä etsin griiffas aika pahasti, sori myön. Onks sun nyt panoksia, no niin. Niin, meikä taas ei oo kutei, mut... Eikä nähkään siellä nitraa näkyy sitten. Joo, no minä nyt vieläkään ihan varmaan tunnistaa niistä, vaikka minä näkisin, kun en kerran katsois pelaa sitä tutoriaalia, mutta... Mä näytin sun nitraa. Kato, no niin, Jarno, tuu mun viereen, tässä. Näkee nyt griiffaa koko ajan siellä tutoriaalista. No, näet sä tää kiiltävää osaa? No varmaan kun joku griiffas aikaisemmin. Näet sä tää kiiltävää? Joo, mitä me hakkaa koko ajan, joo. Niin, nyt Jarno sanoi itsestään selvänä, että tää mitä mä hakkaan, mutta tää on sitten että nää. Niin. Sori, et nyt varmisti. No niin, mä sain vähän more fightiakin. Tää ei ollu kovin tehokas toi kaataminen. Okay, mä tein, että toi animaatio toi kaataa puolet maa. Mä en tiedä kuuliks, mutta sanoit Dead Note vai mikä se oli, niin se on varmaan joku iso tyyppi. Ei oo paha. Ollaanko mä aikaisemmin nähty semmonen?
No, en tiedä, kun en tosiaan pelannut tutoriaalia. Siellä tutoriaalissa oli vaan noita pieniä hämähäkkejä, niinku jokin turpa kiinni sit tutoriaalista. Mä en ole ihan varma, musta tuntuu, että Jarno ei pelannut tutoriaalia. Niin on tää. Tää on bossi, teillä on damagee! No meikä tupu ammua tiedoksi. No, kerään Nitroa. No joo, koska me en ottanut sit koskaan, kun te otitte kaiken. Joo, mut kerään Nitroa, niin sit sä voit ostaa uuden ammon. Missä meidän suojakehä on? Let's go. Tykkimies, onks sillä punasokeri loppu? On. Mut tuon ton... Oi niin morkit, niin kerää ammas. Täällä on punasokeri, se osaa mua. Missä on punasokeri? Oota. Onko mun takana? Joo joo, täällä. Oh, Jake teki itsemurhaa vissiin. Hei, mitä? No comment. Mist? Oh! Oh, mitä tää on? Morkitti. Tosi morkitti. Bonus. Let's go. Missä on HP:t? Mistä meidän tahma siihen menetty? Onks näitä? Joku on maassa, maistits. Tarvitaan nitraa, mutta mä en tiedä onks täällä enää nitraa. Mä voisin häiritä ketään. Mä löysin nitraa. Nitraa. Löysitkö tarpeeksi? Mä en tiedä mikä on tarpeeksi, se on vähän vaikea sanoa. Let's go, mä tilasin varustekapseliin. Mitä sä tänne ylös? Mä olisin just sanoa, että mä tilasin se sit tänne niinku 200 metrin päähän Jarnosta. Siis onks mun vieressä, missä oot? Mä oon vähän ylempän kuin se. Mikä tekee sitten tänne spawnille? Dumb fuck. No ei vissi Jarno tarvis tässä kuollu, niin mitä? No jokin saa hakea sen yksinen. Tekin tilasin tänne spawnille, me spawnattiin tähän. Voiks maassa liikkuu? Voiks se liikkuu? Et vissi. Mä en. Mitä sä pääsit tuonne? No mietin ihan samaa, mut meikä menee, eihän tää. Jaa, en päässy sinne. Me kuollaan! I have a clear shot. Mä tiputin jakeen. Permission to shoot to kill. Take the shot. Joo, mä tiedän. Tää ei tyyli osu. Joo, mulla on suora linja. No tää ei oo hyvä. Meikä on nyt maassa. Mä hyppäsin alas. Fate your down ees sekunnissa. Mennään sinne alas. Tää on sika huono paikka taistella mun. Nice. Finish off se. Nice. Meikä peittaa. Oh! Taking big damage. Osuuks täältä asti ees tohon? Osuu. Tulee punainen siihen, niin tiedän, että se osuu. Ah, meikä on maassa. Ah, mie turen vaan. Joo, mut meni vähän liian lähelle, kun peittaa. Noni. Jatko nää? Olevinaan mulla on johonkin asensi. Big damage! Missä hakkuu vielä? Seisit tässä samaan. Mites minä aloittaa alusta, kun vielä on... Mulla on 1700 luotiin, mä tuntuu, että se ei riitä. Joo, riittää vissiin, yritä olla paremmin. Helppi vaikeusaste, mut... Ei se oo tää vaikeusaste. Me ei vaan, et... Aa, itse se on. Tuhlatte panoksia. Miks me voi vaan laittaa helppi, niinku mitä? Tuhlatte panoksia kai. Aa, miks me voi... Miks me voi vaan enempi tuhlattavaa? Meikä tähtää tosi 100%. Onks sulla panoksia? One less obstacle to eliminate. Ei ehkä kummakaan panoksia. Ei oo. No, siis mä jostain syystä... Mä pystyn lataa tuota fucking tykkiä, mut mä en pysty lataa mitään mua sen. Mistä kyssataan vaan, no niin. Tai no voin mäkin yrittää klutsaa, mutta mä en usko. Klutsaat tänne. Kuolen sua. Hui helppo! Mun menee tuli kaikki. Noniin. Mennään tutsaa nyt. Noniin Fabian, mennään. Come on man. Mihin sä meet? Mä hiilaan. Ei yrittää paeta. Mä hiilaan. Mitä? Se bossi hiilaa. Mä hiilaan, ei toi hiilaa se armori. Noniin, musta se meet. Come on. Fabian. Do it!
Tiedätkö mitä? Mä tapaan itteni vaan. Mitä? Mitä se on? Noniin, silmiin. Mitä tapaa? Mitä? Yritän myös. Okei, okay, no, voimme yrittää, mutta mulla on 900 luotia jäljellä. Niin, vissi vierteeksi. Kellä sulla ei oo yhtään. Oho, se vaan sottas mun. Jänne juttu. Siis mun mielestä me oikeesti voitetaan toi challenging. Niinku ei sillä vitsillä edes. Varmaan kun tää on joku eka tehtävä. Niin, et mun mielestä voidaan ottaa uudestaan. Miks me halutaan vetää tää vaikealla, mitä? Niin. Saa enemmän rahaa. Mä ottaa joku normaali vaikeusaste. Vissi mun puolesta on very easy niinku. Ei vissi olla pussies. Aa. Pussies. Toi oli uutta tietoa.